Päivää telkeille täällä 10 minuuttia. Tänään me ollaan matkalauluun. Täällä on bussimeininki. Noni, siellä pelataan Poké Arcade. Siellä pelataan Poké Arcade. Meitsin Poké Arcade. No niin, mitä siellä pelataan? Raideri. Mä teen vidi. Noni, kohta me ollaan syömässä. Taisi olla Viitasaari vai mikä sinne oli? Täällä bussi loppuu. Aha. Te? Goal! Siellä on joku jätkä. Siellä on Anders. Joo, mun nää ruokalassa. Onks sulla oma bussi? Hä? Onks sulla oma bussi? Ei. Eikö? Me ollaan syömässä. Silloin siellä kotikalia. Okei, me nähdään ehkä koulusta ja sitten mä kuvaan vielä bussissa. Koulussa? Oulussa. Tai bussissa. Joku 3 tuntia vissiin. Neljä. Ei paha. Ai. No niin, täällä on meillä vielä 20 free spinniä. Täällä on kunnon huge casino. Mitä tää tekee? Meiningi. Kuka? Haistat sä? Hyvä Enkka. Kakkonen. Paljon sulla on tota voittoa taas? 3 tonnia jotain. Mut hei, me ollaan nyt Kärsämäellä ainakin kohtalaa Kärsämäellä. Mitä sä oon tästä vielä matkaa? Mitä sä teet? No video. Näin. Ei tarvi kuvaa mua. Ei muakaan. Okei. Okay. No voi kyllä ehkä. Se oli vitsi. Siinä on vielä 11 free spinniä. Kuinka kauan meillä vielä, tai missä me ollaan? Kärsämäellä. Kuinka kauan tässä vielä? En mä tiedä, joku ehkä 2-3 tuntia. Me ollaan bussissa. Mä sain ekalla 67, kun lehmät kyllä. Mut hei. Ai sulla vai? Mennään seuraavassa pätkässä. Täällä vaan servataan tyyppi. Me ollaan kohta Liminkalla. Täällä on hyvä meininki. Täällä bussissa ja... Ne. Särkii vähän päätä ja kohta meillä on pikku tauko, niin mä sitten ehkä kuvaan jopa teille vähän täällä. Mulla on kohta Kempeleellä ja sen jälkeen Oulussa. Kuvaatko se video? Joo. Jes, sä sanoit. Näin. Joo, mä... Kuvaa ihan mua. Okei, okay, siellä on liski. Noniin, tässä on tää mun ruoka. Me hävittiin äsken harkkamatsi Kärpille. Oliko se 5-1? Joo. Hä? Saanko turnaus juttu tai sitä. Meni niinku hakee niitten toivepizzaa, ei toista. Okei. Okay. Mut me nyt syödään ja nähdään sitten meidän huoneessa. No niin, hei, moi. No niin, hei. Me ollaan sanottu Herpin tosta. Tästä et. Me Alisaan. Yeah. No näin, joo. Sille tälle. Joo. Meidän eka peli, joka me eilen pelattiin illalla, niin se oli harkkapeli. Me hävittiin. Paljon se päättyi? Eilinen. Joo, 5-1 hävittiin. Sitten tänään aamulla me voitettiin. Kapa me voitettiin sitten. 5-2, joo. 5-2. Ja äsken me sitten Kalpaa vastaan me hävittiin. Ei kun siis tasapeli 1. Mä oon vähän sekasin, koska mä sain pikku pommin pää. Joo. Mut ihan hyvin on mennyt. Me ollaan tällä hetkellä 2. Mut nähdään sitten. Jossain. Tosi huonosti meni. Ei vaan muuta sanoa. Fiilikset. Fiilikset pelistä. Päätti vaan. Joo, hyvä. Entä fiilikset, kapteeni? Vähän pirsi. Niin, ja sä olit no, eilen niin, tätä peliä maalivahtipörssi 1. Hävittiin 10. Oliko se 10-4? Mut sä ehkä 10-4. Tuli hiki tossa viimeisessä, mut eka 30 minuuttia ei paukkunut mitään. Koska... Mut nähdään sit jossakin vaiheessa. Joo, et sori, nyt me ollaan jo himassa. Tää on jo nyt viimeinen päivä.
tätä kuuta, eli 2017, vielä huomenna 2018. Mutta me hävittiin pronssiottelu lukemin 9-1. Aika ankeen numerot, mutta hei, kiitos kun otatte tämän Oulun reissuvideon, vaikka ei tullutkaan mitään kauhean paljon mitään pätköä. Niin. Mut hei, kiitos kun katsoit, että joltakin kanava, ja yes, sois. Moro!